Terve teille! Tänä päivänä myö opastamaan szypajnikkoja. Minun nimeni on Oljoi ja tässä meidän opastujat. Olen Pia. Olen Jenni. Olen Tiina. Szypajnikkoja on ylen magisyöminen. Muka hei tytöt? Muka on. Mitä meidän pitää ensimmäiseksi ruotua? Pestä kädet ja panna paikkupia. Sä et ole mitään vakavasti. No otsu, näitä sitten myö ruomukin. Tässä meillä on jodu, vesi, värtin, ruisjauhoa. Tässä on pudroa, kannates, nisujauhot, suolu ja jäitset. Iina, olemoinen hyvä. Jo jäitset, jäitsen valgiiset ja žoltuskat eriže. Žoltuskat tänne voit panna, a valgiiset sinne. Monta? Neljä jäitseä. Meillä on ennenpäin jo keitetty pudroa. Tässä Pia sinun pudrot. Sitten pitää sekoittua nämä jäitsen valgiiset. Panne vai siitä sotki hyvin. Hyvin minä. Hyvä, спасибо. Sinä, Jenni, panna tämä kannatus žoltuškienkin ja se voitte hyvin tosi. Kuinka paljon tätä tulee? 2 lusikkoa voi panna. Meillä on 4 jäitsiä olisi. Olipa yksi vielä, yksi. Roih. Спасибо. Sitten se voitte hyvin. Sitten nämä panemme bokkaan. Nyt meillä kai on valmis. Rubiamo tahtastu asumaan. Ensimmäinen kuomu vetty juodaisek. Sitten lisämme suolua. Nenga. Värttinä voi sekoittua. Vedessä lisämme nisujauhoa. Lettu tahtas rollna. Nisujauhojen jälleen lisämme ruisjauhoja. Ruisjauhoja voi panna enempi. Hyvin pitää sekoittua. Edellisenä päivänä on. Tahtas pitää sotkia nenga, kun se olisi nengainen sitki. Käsi ei tarttuisi. Olisi rollna kuin savi. Tahtas on valmis. Minä annan teille joka hisel oman tahtaspalan. Sitä voi oppia. Pyörittiä.
Otis pyörii. Olet valmis? Nykyuimo kaupassu näitä. Ei yhden sangi, eikä yhden poikkainen. Tai juomo tämän kaupassun kakkaraisiin. Suuret champagnekat näin missä Paulis pyörittämään. Hyvä tahtos. Nyt ei limo kitulliset puoli. Otamme näitä kakkaraita. Asia on ja molempien ulkoa vielä tuona merilipäisessä. Jos se tulisi käymään. Jos se sielläkin on. Mari ei saanut tänään. Minä sanoin, että hän on pakko tulla kokouksessa. Mä niin toivon, että se olisi. Joo. Eli lähellä asuu. Se syyttä on kuitenkin teille. Soitas sinne, että tulee syömään. Joo. No eikö se ole ihan hyvä, kun kerran se oli tämmösen heroidea, niin samalla teemalla jatkaa. Niin joo. Siis mähän osallistunut pari Kickstarterin-päiviä tuolla. Ja ne on mennyt aina yli. Se. Saako tuolla? Suomessa ei saa itse kerätä, mutta ei kukaan kyllä osallistumista. Että ne on ollut ulkopuolella sitten. Toinen niistä kyllä oli Suomessa, mutta se varmaan se henkilö itse tiennyt. Mä en tiedä. Eikö se karjalan kielen kodilla ole? Suomessa ei ole. Suomessako ei ole? Niin. Eihän me niinku... Nyt jo panemme pudroa tänne keskelle. Yleensä ei pidä panna. Sitten ruviamme yhdistämään. Ja tämä on sitten se... ei näin versio. Odota sitten Nadia, että se saattaa tukea tuon nauramassa. Älä! Sitä mä juuri ajattelen kyllä. Että ne on oikein toivottomia tapauksia. Näistä ei ikinä Karjalan piirakanssa kiinni. Sehän se haaste olisi, että lähetätte meidät Kinnermäen Nadia oppii. Voin kosuttua, kun pitäisi pistää päin. Hyvin. Ikä pitenee 10 vuotta. Siis mehän ollaan koomi. Ikä opastuu. Voitko osoittaa, kuinka pitää yhdistää? Vända. Sitten Jepe. Näin olisi työnnät. Jatka Jepe. Hyvin hyvä. Nautju. Panne sitten nämä jeitset. Tämä kannattaa stupia. Ennen kuin ketchup. Paljonko
Ihan vähän sen, ei. Pistää vaan lusikalla vaan. Tää on lusikalla väli. Niin. Ja sitten niinku napitaan joku tekemään, että näin tää niinku. Piirrot ovat valmiit. Annamme ne petsi. Petsi pitää olla yläräkki. 300 gradussakin voi olla. Sitten petsis piirrot olla 10-15 minuuttia. Tuleeko se Pitää ottaa munkin erikseen tuotakurin, mitä se joku Piirrot ovat valmiit. Otamme ne petsis. Oikeastaan yllättävän paljon, että melkein puolet. Ja voilemme ne voille. Pia, tule voi. Voi tuo. No hiilaa. Hyvä ajoilu. Suuret tassibot kaikille pastettiin шипайником, Ylen magiat olla. Probiamo vain juoma. Шипайnikat on jees. Passiko? En muista, että miten sanotaan. Hyvä. Pожалуйста. Voidaanko me puristaa sama?